Joo, täältä se tarttaa viikon kalastusvaellus länsinaapurista Ruotsista ja tultiin viime yönä tänne Ritsemiin ja nukuttiin muutama tunti aatossa ja mukava oli herätä näistä Akkajärven ja Akkatunturin maisemista täällä. Viikko olisi tarkoitus olla kahden velipojan kanssa täällä viettää kiireetöntä elämää ja kalastella täällä Ruotsin Lapin erämaassa. Ja ei ole sen kummempia reittisuunnitelmia, että mennään tuolla ja ollaan yö siellä, toinen täällä ja jossain kohti vaikka parikin yötä. Että ihan fiiliksen mukaan. Että tästä tulee elämäni pisin vaellus tähän asti, että ei ole tullut oltua kuin niitä maksimissa muutama reissuja. Nyt tosiaan sen viikon verran täällä. On kyllä nättiä. Ja tervetuloa mukaan reissuun. Eka päivä kuljetaan tää Kungsledeniä pitkin ja sitten Erkka ottaa tuonne omille reitteille sitten siitä erämaahan. Ja nyt tuossa eka tehtävä olisi löytää vettä. Tuossa puuraja yläpuolella pitäisi olla jotakin puroja. Katsotaan, olisiko siellä vettä, koska vesipullossa ei ole tipan tippa. Pikkunen lampi täällä tunturin päällä. Katsotaan, olisiko tuosta vettä vai mieluummin kyllä jonkun puro vetisi. Täältähän sitä kirkasta vettä löytyy tunturien päältä. On tossa jokunen taivelle tultu, niin tässä ruveta varmaan pikkuhiljaa tai evästä kokkailemaan, kun nyt kun löytyy tuota vettäkin. Niin. Nyt on syöty ja pikku jälkkäri kahvit tässä, kun passaa sitä näissä maisemissa kyllä juua. Sitten meille jatkuu matka kohta. Pakataan tavarat tuossa takaisin rinkkaan ja jatketaan matkaa tuonne länteen päin. Ja tästä taitaa olla vielä 8 kilometriä tuonne meidän majapaikalle, mitä suunniteltiin. Siellä ei oltu sekaa yö. Tää on täällä vannettia. Sopuli menee täällä. Siellä meidän kalajärvet häämättää. Hetki vielä, niin ollaan perillä. Huomenta Ruotsista. Eilen ei tullut kuvailtua ennen, että oli niin poikki tuo eilisen päivän jälkeen, kun kilometrejä tuli vähän enemmän mitä piti, kun joutu kiertämään noita paikkoja. Reilu 18 kilometriä tullut eiliselle ja epätasaista maastoa, niin vei kyllä voimat ihan kunnolla.
tuota tunturista, laskeutti alas, niin otti kyllä varppaisiin ja joka ikisen paikka, mihin vaan voi koskea, niin koski kyllä. Pakka oli vaan ehtiä illalla joku yöpaikka ja tultiin tämmöiselle kivikkoiselle rannalle tähän ja tässä oli meillä teltta viime yö. Pakattiin se äsken tossa jo poikki. Illalla pikkusen kalasteltiin tuosta pari alamittaista tammukkaa sieltä tuli ja näkyy siinä kallaa olevan kuitenkin. Tänne olisi tarkoitus jatkaa tuosta näitä rantakivikoita myöten semmonen ehkä 5 kilometriä tuonne toiselle järvelle. Katso minkälaista kallaa siellä on sitten. Rankka kävelypäivä tulee varmasti tästäkin, kun mikä paras tuossa kivikossa kävelee, mutta on se parempi kuitenkin kuin tuolla koivikon sajassa. Semmosia. Piti pysähtyä tässä kävelyssä kalastamaan. Aika pikkunen taime. Sitten poikki. Nyt tuli jo semmonen otettavan kone taimen tuohon. Ja laittoi tuo haavia vettä vähän verestymään tuon. Kahta tulisiko sieltä lisseen. Tuo tarttuu tuommoseen punakelta vihreeseen Uusjärven lippaan. Kyllä, on kyllä hyvä. Tuonne laitettavaa verestymään. On täällä kyllä mahtavat maisemat tuolta kalastella. Eli kun sitä kallaa sattuu tulemaan, se on vielä parempi. On täällä kyllä kirkasta vettä. Ruokataakkoa välillä tässä itse kuivattu chilikon karne tuloilla ja tulosta pottumuussia. Tankata energiaa, kun sitten tässä lähtee tuolta jostain tunturien yli menemään tuonne järvelle. Päätettiin kuitenkin leiriytyä tuonne alasannalle, siinä on hyvä hiekkapohja teltalla. Ja koska tästähän ei ole hirmu pitkä matka loppuunsa sinne järvelle, minne oltiin menossa, mutta niin kuin näette, niin aika tiheä tuo kasvusto ja siinä on tuo jyrkkä tunturi vielä edessä, niin jäähän tuohon ja katsotaan sitten vähän minne, tai miten sitten huomenna edettäen. Ja siitä tullut hakkeen polttopuita, täällä on hyvää tämmöstä ajopuuta näkki olevan valmiina.
tehdä nuotio tuohon ja loimutella se taimen, mikä saatti aji. Joo, antaahan kalan loimuttua siellä ja että kahtomaan tulisiko tätä lisää noita kaloja. Tuolla oli semmoisia hyvän näköisiä pookamia tulla vähän matkan päässä, niin lähtee niitä testaamaan. Ihan hyvälle vaikuttaa kuten niin kalan syönnin suhteen, että kun meillä on niin kuin tällä porukalla käynyt 4 taimenta yllälle ja no yksi oli otettavan kokonaan, että ihan luppaavalta vaikuttaa. Joo, vaihdettiin vähän leiripaikkaa tässä. Pääsi tuulemaan sen verran kovasti tässä järvellä, niin tultiin tämmöseen paikkaan. Ja myös ei saatu kalaa silloin aiemmalla reissulla toisen velin kanssa, mutta toinen veli oli sillä aikaa sitten saanut semmoisen suurin piirtein samankoisen taimenen, mitä minä silloin aiemmin sain. Ja se ensimmäinen taimen on syöty ja toinen sitten kohta tuossa antaa vähän vielä suolaatua, niin loimutellaan tuossa. Ja meillähän on tämmönen teltta on tällä kertaa, tämmönen 5 hengen lukse twin-seltteri. Kaminan teltta saapii tarvittaessa tehtyä tästä. Mukavasti mahtuu porukka, että se on viielle ilman kaminaa ja neljälle kaminan kanssa. Mukava väli on kyllä nukkuttu. Vähän tässä vielä kalastelen ja tähän tänne on tullut tekemään. Uhkaava näköisiä pilviä vaan tullut, kunhan ei ruppas mitään myrskyämään. No, onneksi on teltta jo paikallaan, ei oo hätiä. Katokkaan näitä maisemia. Sateen karkittuna.
äsken kävi kanssa semmonen hyvän koneen taimen tuossa matalikossa kiinni vaan. Sillä on just kamera yleensä rannalla. Ja haavikki oli sillä rannalla, niin pääspä karkkaamaan. No, ei maa mitään. Jatketti tähän vielä kalastusta ja tuolla ainakin velipoika loimutteleva aiempaa taimenta, niin sitä äkki syö vielä tässä ilän päällä. Huomentaa. Joo. Viime yönä satoi vettä. Ei mitenkään rankasti, mutta koko yön satoi vettä ja silloin puolen yön aikaan taas alakkassa. Ja täällä sitä illalla kalasteltiin näillä rannoilla. Ja se on pikkusen ollut haaste, että meidän piti alun perin olla jo ekana yönä siellä järvellä, mikä on tuon tunturin takana. Mutta sitten tuo maasto osoittautui sen verran haastavaksi. Leiriryvyttiin eilen tosiaan tuohon ja tänään lähdetään sitten, kun saan nyt kamat vaan tuossa kassaan, niin noita rantoja myöten tuonne. Ja sieltä pitäisi mennä semmonen polku loivasti ylös tuonne. Tästähän olisi suorin tietysti noin mennä yli, mutta se on rinkkojen kanssa aika mahdottomuus. Tuolta pitäisi lähteä tosiaan polku loivasti tuonne ylös, mikä yhdistyy sitten Kungsleideniin. Ja siitä sitten valuuttaisi pikkuhiljaa tuonne päin ja päästä sinne järvelle, minne oli alun perin tarkoitus sitten mennä. On kyllä hyvä reissu ollut kalastuksen puolesta ja muutenkin maisemien puolesta. Ja se on jo paljonkohan sitä eilen tuli yhteensä muistaakseni kuutisen taimenta käytettiin yllällä. Tosi hyvin. Kaksi niistä on loimutettu, että on kyllä mukava reissu. Ehkä siinä pitää lähteä pakkaamaan tavarat ja lähteä sitten jatkamaan tuonne tunturin yli. Kärppä oli tuolla kallion päällä, yritin kuvata sitä, mutta livahti piillä, mutta eikä kahtamassa onko se tuota lähettyville. Tuolla se. Miettikääpä, että veden pinta on varmaan keväällä aina tuolla verrattuna tähän, koska sillä aiemmin oli niinku ajopuuta ajautunut ihan tuonne puurajalle asti, että on siinä melkoinen korkoero tuohon veden pintaan tälleen kesään verrattuna. Ja tämä maastomitta ihan helpointa ollut tässä parin päivän aikaa. Eilinen päivä kuljettiin kokonaan tuommoista louhikkota pitkin. Tämä nyt on vielä ihan kohtuu helppoa kävellä tämä. Tuossa oli Priimuksen vanha kaasupönttö löytyy. Sillä on jerrykannu.
ITU-nimi kirjaimellisesti. Ei oo mikään helppoa tämä reitti. Minä toivon, että tulla Tunturijärvillä sitten rauhoittua ja palakehtee tämän päivän uurastuksen sitten. On sitä jonkun matkaa ja tulta järveltä noustu kuitenkin ylöspäin. No Tunturijärvet tulla on noin 0,5 kilometriä korkeudessa. Sillä voisi hyvinkin rauhoittua olla. On kyllä kuuma. Rankka reitti. Mutta on tämä samalla myös mukava. Vihdoin päästettiin ylös tänne tunturiin. Olihan tuossa ihan useamman tunnin nousu. Ja nyt helpottuu vähän maasto tässä. Ollaan täällä tunturin päällä. Meillä pitäisi tuosta mennä yli tuonne seuraavalle järvelle. Eli jokunen matka tästä, mutta huomattavasti helpompi kulukki kuin tuo tunturin rinne. Siellä se meidän Kohdinjärvi häämöttää tuolla. Jaha. Tänne on poro syöty tänne puron varten. Just kannattaa aina kahta, kun noista puroista juopit. Ei oo mitään tämmöstä. 244. Tää ilmoittaa tuosta eteenpäin poro-omistaja. Vielä sitä olla Kohdinjärvelle. Kirkasta ja syvää vettä näkyy sulla. Lähdin tässä tiedustelemaan seuraavaa leiripaikkoa, kun oli tuo ranta, mihinkä äsken jäätti, oli turhan kappaa tulee meidän teltalle, niin kartasta katsottiin, että tuolla olisi semmoinen leveämpi kannas tuolla, niin lähdin boksereille ja krokseille tätä rantaa pitkin kahlaamaan vähän
tiedustelemaan ennen kuin lähdetään rinkkojen kanssa tuonne. Tuonne me menneen, sillä on semmonen kappeempi salamikohta, niin siinä on hyvä kalastellakin, koska tässä on nämä rannat aika matalia. Niin tuonne me menneen, kunhan on tuossa ensin vähän ruokkailtu. Sitten lähtee takaisin tuonne äskeiselle rannalle hakemaan tavarat. Ei ole taas mikään ihan helppommasta. Tuossa on jyrkkä rinne ja siellä on hirveitä vesakkoja. Ja mä oon kulkenut niitä rantakallioita myötä itse. Ja tuolla jos näkyy kameraa, niin on semmonen hiekkakaistelle. Niin sinne me yritetään yöksi. Sitten saa kyllä riittää kävely tältä päivä. On taas aika rankka päivä ollut. Huhhuh. Mutta nätit maisemat. Ja ei se ollutkaan hiekkaranta. Kauempa näytti hiekalta. Tää ei paljon telttaa saa pystytty. Ja sitten kaavuin tuossa, niin mä oon härjentäinen vettä. Ja nyt tässä ei olla kuivaksi näillä. Mä oon löytänyt jonkun leiripaikan ensin. Täällä on vähän vettä, nimet kaavoin jo pois. Ja sitten pohjallisesti jos puristetaan. Niin jospa se kuivi. Toinen kenkäkin kastui, mutta ei ole ihan niin märkä. Tuolla jouvu yhdessä vaiheessa niin nousemaan pikkusen tuonne ylemmäs, niin jalka lipesi. Maahari herppäs vettä siinä. Eipähän siinä. Näitä sattui. Siinä on aika ylhät kalliot tuolla. Ihan pystysuora seinämä tuolla melkeinpä. Olisi kyllä tosi jyrkki tuo rinnekin, mitä tultiin tänne se tuohon vähintään varmaan 45 asteen. On kyllä hienot maisemat. Kannatti lähteä. Ihan tosiaan omia reittiä sille, että tietyn alueen kartan vaan tulosti itse netistä ja lähdettiin tänne. Olisi tehnyt mieli tuonne kansallispuistoihin lähteä tänne Ruotsi, ne on kyllä hienoja, mutta sillä on taas se, että sillä ei saa kalastaa. Se on vähän se huonompi juttu. Mutta joo, nyt ehtimme ottaa tasaista länttiä teltalle, kun se äskenen ei ollutkaan hiekkaranta. Tultiin nyt tämmössä niemen kärkkiin, valittiin tämä majapaikaksi. Tuolla ajateltiin teltta laittaa tuohon ja tuonne vähän nuotiopaikkaa tuonne. Sitten kun teltta laiteltu, niin sitten ruvetaan vähän tässä kalastelemaan. Sitähän tänne on tultu tekemään. Kyllä. Joo, siinäpä se olisi taas Lukse Twin Peak pystyssä. Ja kyllä hyvin nopea teltta pystyttäjä. Tässä on pari hyttysverkollista sisäänkäyntiä näissä päävyissä ja sitten tämän sivuseinän pystyy nostamaan sitten laavuksi tuohon. Tässä ei ole pohjaa ja sitten ei ole noitakaan salakoja, että joko vaellus saava tai sitten nyt kun ollaan täällä ja löytyy hyvin puuta, niin otettiin tuommoiset koivun rangat tuosta teltan salauksi. Myrskynarun paikkoja on mukavasti tässä. Ja tosi näppärä olen teltta. Oli mulla viikon vesitestissä tuossa
kotipihassa, niin kyllä se hyvin piti sattua, vaikka en ole käsitellyt millään aineella sitä ja pysyy ihan tuulellakin. Hyvää teltta kyllä. Mutta nyt kalastelen. Joo, just kretti lauttaa kalaa. Rupes sataamaan sitten. Outella tällä teltassa, jos joku hattu fajan loppuun. Ei tää näkyy loppua tälle sattelle. Ja lähtee hakemaan vettä, että saadaan steltassa tuota lämmintä juomista keitelle. Ja harmana on koseat. Tuommoista liejuurroa pitkin on nyt kuljettu useampi kilometri.